I think about getting all right. Oh! Yes. Hienoa. Kyllä. Hyvä, hyvä ei jää. Hyvä paine oli. Hyvä roppe, hyvin sait sen. Hyvä oli. Hyvä. Ja. Hyvä. Oh, mihin mä lähdin? Persee. Kato nyt. Hello. Lava yli. Taas kun oli kiekko omissa, niin kun ei kuulu mitään puhetta, niin en mä tiedä yhtään mitä siellä tapahtuu. Meillä on kiekko, mutta... Voitaan normaali nyt jo. Hieno. Hyvä Samu. Hyvä nousu. On toki hirveästi tilaa mulle yhtään. Joo. Oliko sinä olit hyöttää, mutta sitten olikin tuota väylää tossa. Se otti mua. Kuno. Herre. Herre. Panous. Mä saan. Tulee oikein vasemmin. Hyvä. Vielä. No. Herre. Herre. Hyvä. Ui! Hieno! Tätsi maali. Hyvä Jere. Hieno oli. Hyvä Jere. Hyvä veto. Hyvä oli. Hyvä rakennus. Olipa pitkä 5 sekuntia. Oli, mutta vähän enemmän ääntä ylhäällä. Sitten kun meillä on toinen alempi mies, niin ottaa tarpeeksi. Saa vielä. Ai jee, pelas paljon. Määrä. Joku meidän lähtee kaukas. Ai ai. Jos vaan. Hieno, hyvä oli. Mies pois ensin ja sitten kiekki. Oi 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 oi. Oi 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 oi. Hyvä, palatti. Hyvä, bravo. Hyvin Jere pelattu omissa, kun kiekko pois. Nättiä nättiä. Nyt on meidän peli. Tämä. Millä mä kiikalla se puhut? Paska, se taisi etu. Siis miten se vetää mut tosta noin tollaan? Sen mä haluaisin tietää, että mitä tosta. Saanko mun vaan niinku tehdä isompi? No saa nyt mitä. Hyvä. Passi. Hyvä yritys. Allakin. Hyvä. Hyvä. No. Hieno. Kuva Samu. Mikä tossa parpoli on? Mutta kuka kääntää sitä kämmenä? Vihun viime mä olin. Karkaa. Mähän lensin. Häki. Hyvä Jere. Hyvä reago. Tossakin. Tim tää nykii mitään. Ame, ui. Hyvä rana. Hyvä bobbani. Hyvä oli. Hyvä bobbaat. Vasemmalle taas. Hyvä. Hyvä oli. Ame. Ui. No. Hyvä Jere, hyvä. Häkis. Hieno oli. Ota alempi. Jatka vaan. Mä torjun mut. Hyvä bomban. Hieno! Mitä se sai sen? Hyvä. Oi jes. No vei. Painat se häkkiin. Hieno. Hyvä Samu. Hyvä aina. Paska pois siitä maalin. Niin. Hyvä syöttö. Hyvä maalin. Kielen käyttää. Noo. Sor. Se vaan bombe. Mä oon. Okei, mene ylös, mene ylös, mene ylös. Hieno. Hyvä no, vetoa. No, no. Mä en mä tiedä on nyt jumppaa kai. Mä ei tuu.
Voi puolustus. Hyvä. Jää! Jää! Yes! Iso maa. Nättiä. Ai samoin tulee tuule. Jäi vaan kuuluu. Tää mitään hauskan pitoa pidä olla. Hieno. Tämmöksy sen. Ja maali. Hyvä, nättiä. Hyvä voitto. Iso voitto.